paikalle päässyt, mutta me ollaan saatu paikalle suunnistaja ja arviointijohtaja THL:stä Pekka Rissanen, ja aiheena on taloudellinen ja sosiaalinen tasapaino sote-arvioinnissa. Ole hyvä. Kiitoksia, hyvää iltapäivää. Minunkin puolestani kiinnostavaa seurata edeltäviä esityksiä ja huomata yhtäläisyyksiä ja eroavaisuuksia. Kyllä näitä varmaan tässä tulee. Yritin tarkistaa, että onko Hämeenlinnassa tänä iltana kuntorasteja, mutta lähimmät on Riihimäellä ja taidan jättää nyt väliin sitten. Niin, sitä paitsi mulla on muutakin tehtävää täksi illaksi varattuna vielä. Pari käsitettä ihan alkuun. Tämä on jännää, kun tulee mukaan sellaiseen seminaariin tai tilaisuuteen, jossa on vähän niin kuin valmiiksi annettu otsikko, niin sitä joutuu jo miettimään ihan, että mitä mun tässä kuuluu nyt oikein ajatella ja miettiä. Ja ensimmäinen tietysti on se, ja tässä on varmaan päivän mittaan tämä käynyt hyvin selväksi, tai iltapäivän mittaan, että ei tähän nyt ihan hirveästi sitä rahaa ja resursseja ole käytettävissä. No okei, 300 000 mitä lie ihmisiä töissä sote-palveluissa, ja se investointi on vuosittain 20 miljardia. Että kyllähän se ihan valtava investointi on, Jussi, täytyy sanoa. Mutta niin se kuitenkin rajallisesti, ja me joudutaan valitsemaan, mitä tehdään. Tämä on ihan selvää, että kaikkea mahdollista hauskaa ei voida tehdä. Ja siinä on kysymys siitä tehokkuudesta, miten kohdennetaan voimavarat, toisaalta miten ne jaetaan ihmisten kesken. Ja jos nyt taloustieteilijöitä tai taloudellista kestävyyttä ajatellaan sillä lailla, että se on tämä, että miten voimavarat saadaan käytettyä mahdollisimman tehokkaasti, niin onko tämä oikeudenmukaisessa tasa-arvokysymys sitä sosiaalista? Näin minä sitä vähän mietin, ja mitäs tästä nyt sitten seuraa, jos näin sitä mietitään? Voidaanko näitä saavuttaa yhtä aikaa? Voidaanko tavallaan taloudellisia päämääriä tai pyrkimyksiä, joka nyt tässä tapauksessa esimerkiksi tähän uudistukseen liittyen on se 3 miljardin kulmakäyrän loiventamistavoite vuoteen 2029 mennessä. Voidaanko se tehdä ilman, että sillä uhrataan jotenkin tästä oikeudenmukaisuuspyrkimyksestä? Tai miten se tehdään? No, tähän on monia vastauksia. Tässä lähdettiin vähän kauempaa historiasta, mutta otetaan nyt vielä vähän kauemmaksi tuonne utilitarismiin. Jeremy Bentham puhuu tämmöisestä kuin greatest happiness to greatest numbers. Ja silloin tavoitteena on tuottaa mahdollisimman paljon vaikkapa nyt hyvinvointia väestölle, mikä on voimavarojen avulla toteutettavissa. Mutta tähän liittyy semmoinen pulma tähän maksimointipyrkimykseen, että voidaanko me hyväksyä esimerkiksi se, että joidenkin ihmisryhmien hyvinvointi vaikkapa huononee, jotta koko yhteiskunnan hyvinvointi maksimoituu. Ja mä oon ollut mukana sellaisessa hankkeessa, jossa tutkittiin sitä, että pitäisikö meidän ottaa käyttöön verenpaineen käypähoitosuositus Suomen maassa. Ja tätä tehtiin semmoisella koko maata kattavalla mallinnustekniikalla, jossa sitten saatiin tulokseksi, että kyllä se kokonaisuutena kannattaa, koko yhteiskunnan kannalta kannattaa ottaa käyttöön se käypähoitosuositus, mutta sitten siellä on joku tietty selvästi erotettava populaatio, joka kärsii tästä näin. Eli onko se nyt sitten reilua, että me tämän kokonaisuuden hyvinvoinnin maksimoimiseksi ikään kuin uhrataan se tietty identifioitavissa oleva porukka? Ja tämähän on se utilitarismin peruskysymys. Miten tämän kanssa pärjätään? Ja sitä on kritisoitu sitten hyvinkin paljon, että miten voidaan ottaa tämmöinen maksimointipyrkimys ilman, että otetaan jotenkin tämmöinen ihmisoikeus- ja ihmisarvokysymys tähän huomioon. No niin, nyt mä hyppään pois tästä historiakatsauksesta. Tätä voitte joka ikisestä filosofian perusoppikirjasta tutkia ja ihmetellä. Tähän taloudellisuuden ja sosiaalisen väliseen ristiriitaan, niin kuin minä sen tässä juuri muotoilin, tietysti yksinkertaisin ratkaisu, että muutetaan sitä oikeudenmukaisuuskäsitettä. Ja tämähän on mahdollista, koska meillä on lukematon määrä erillisiä näkemyksiä siitä, että mitä tarkoitetaan oikeudenmukaisuudella. Ja pelkästään terveydenhuollon oikeudenmukaisuuskriteereitä nyt voidaan helposti paikallistaa 20 erilaista. Ja jokainen näistä tuottaa erilaisen jakautuman, jos halutaan niitä soveltaa.
palvelujen jakautumaan. Ja esimerkiksi toi Nousik, joka on varmaan siellä saanut jonkun verran jalansijaa tuolla Amerikassa ja USA:ssa, niin hän näkee, että se tulos ei ole niin tärkeä, kunhan se prosessi, jolla siihen tulokseen päädytään, on oikeudenmukainen. Ja silloin arvioidaan sitä prosessia, eikä sitten niitä seurauksia, joita sen prosessin noudattamisesta syntyy. No, tämähän olisi helppo ratkaisu, silloin nämä ei olisi ristiriidassa oikeudenmukaisuus ja tehokkuus. No, toinen vaihtoehto on, että priorisoidaan se oikeudenmukaisuus. Lähdetään siitä, että kaikille annetaan jotenkin samalla reilulla tavalla, joka sitten osataan päättää, että mikä se oikea reilu tapa on. Ja tuotetaan sitten tehokkaasti, jotta päästään siihen tavoitteeseen. Koska tehokkuus on aina suhteessa siihen tavoitteeseen tehokasta. Ei se ole mikään tähtiin kirjoitettu entiteetti. Se on aina suhteellista. Tai sitten tehdään niin, että painotetaan näitä jotenkin sopivalla suhteella keskenään. Ja varsinkin taloudellisessa arviointitutkimuksessa käytetään tätä aika paljon. Puhutaan tämmöisestä fair innings-argumentista. Jos tätä ette tunne aikaisemmin, niin semmoinen herra kuin Alan Williams, tätä on nyt erityisesti meidän terveystaloustieteen puolella käyttänyt. Ja silloin siinä tarkoitetaan sitä, että kaikkien ihmisten ikään kuin paino tässä tehokkuusvertailussa ei ole samanlainen. Vaan joillekin väestöryhmille annetaan suurempi paino, toisille vähän pienempi paino. Ja tässä tulee nyt jotenkin mieleen, että tässähän on ollut näistä painoista puhetta viime aikoina ja näissä rahoitusmalliyhteyksissä, mutta ei mennä siihen ollenkaan nyt. Sitten miten tässä arviointitoiminnassa, joka meille THL on tulossa, jos lainsäädäntö hyväksytään, miten näitä asioita täällä otetaan huomioon ja miten nämä on meidän agendalla siellä. Koska vaikka kuinka teoreettisesti puhutaan, niin käytännössähän nämä myöskin on olemassa nämä asiat. Ja tietysti tässä on jo muutkin puhujat tästä sote-uudistuksen taustasta tuoneet esille. Tähän on ihan valtavan desentralisoitunut tämä palvelujärjestelmä nyt, ja nyt sitä kootaan hyvin keskitetyksi. Valtio-ohjausta tehostetaan hyvin, hyvin vahvasti. Siinä on sosiaali- ja terveysministeriön ohjaus, sitten valtiovarainministeriön ohjaus, sitten tulee tämä yksikanavainen rahoitus. Sitä ei tiedetä vielä, minkälainen se malli on, mutta sinne suuntaan ollaan menossa. Joka tapauksessa, ainakin alkuvaiheessa, tämä rahoitetaan valtion rahoista. Ja sitten nythän on kuntaperusteinen järjestelmä, ja kunnathan on saanut tehdä näitä palveluja haluamallaan tavalla, kunhan vaan ovat sitä minimitasoa lainsäädännöstä soveltaneet. Ja nyt tietysti on syntynyt tilanne, jossa kuntien välillä on eroja siinä, että miten palveluja tuotetaan. Ja se on ihan fair. Siinä ei ole mitään väärää, kun vaan se minimitaso on toteutettu. Mutta siinä on sitten tietysti se ongelma, että on tullut niitä eroja palvelujen saatavuuden suhteen, mikä on ikään kuin ihan selvä ja mahdollinen seuraus tästä. Tämä on mun ihan itse omilla pikkukätösillä piirtämä kuva, kun yritin aikani graafisia ohjelmia käyttää ja huonosti meni. Niinpä piirsin ja otin kuvan ja pistin tuohon. Ja tämä on se arvioinnin perusmalli. Tätä me on käytetty, vaikka tämä näyttää jotenkin alkeellisilta, niin tämmöiseltä se näyttää. Ja täällä on tietysti lähtökohtana, että väestöllä on kaikenlaisia sosiaali- ja terveydenhuollon palvelutarpeita. Ja sitten taas on näitä resursseja, prosesseja, tuotoksia ja vaikuttavuutta. Ja se yhdenvertaisuus koskee vähän kaikkia. Onko saman verran henkilökuntaa suhteessa tarpeisiin, onko kaikilla samanlainen ikään kuin hoitoprosessi tai palveluprosessi tarpeisiin suhteutettuna, jaetaanko palvelujen suoritteita samalla tavalla ihmisten kesken ja saako ihmiset vaikkapa hyvinvointia ja terveyttä samalla tavalla. Ja nämä käsitteet, nyt tässä on vähän lisää näitä käsitteitä, tuottavuuskäsite ja kustannusvaikuttavuuskäsite, nämä kaikki on jollain tavalla mukana siinä arviointiprosessissa, jota me nyt siellä THL tehdään parasta aikaa. Ja tehdään nyt tällä hetkellä siinä toivossa, että eduskunta hyväksyy ne lait. Ja kun se eduskunta ne hyväksyy, niin sitten 2020 ensimmäisenä päivänä on sitten maakunnille budjetti olemassa.
tästä tämä meidän taustatyö tähtää siihen. No, THL:llä on muitakin tehtäviä tietysti, ja mä en nyt tähän mene sen enempää. Tämä on tämä viranomaistehtävä, joka meitä ohjaa. Se on lakisääteinen tehtävä ja se liittyy oleellisesti tähän koko tähän keskitettyyn ohjausmalliin, jossa sosiaali- ja terveysministeriöllä on merkittävä rooli ja valtiovarainministeriöllä on merkittävä rooli ja sitten tietysti hallituksella ja eduskunnalla. No niin. Ja nyt täällä on järjestämislakiesityksen 31. pykälä tuolla ylempänä, tämä ei ole ihan kai sanasta sanaa, mutta suurin piirtein. Ja siellä sanotaan, että me tehdään asiantuntija-arvio palveluiden yhdenvertaisesta saatavuudesta ja kustannusvaikuttavasta toteutuksesta. Ja jos mä tuota äskeistä omaksumaani luokittelua käyttäisin, niin tämä kustannusvaikuttava toteutuminen varmaan on jotenkin sitä taloudellista ja sitten yhdenvertainen saatavuus on sitä sosiaalista, vai onko? No, molemmathan nämä liittyy tietysti, eihän sitä voi näin jyrkästi tehdä, mutta näitä asioita meitä lainsäädäntö ohjaa tekemään, sikäli jos se eduskunta nämä nyt hyväksyy. Ja keskeistä on yhdenvertainen saatavuus vähän kaikissa palvelumuodoissa, kaikissa erilaisissa palvelukokonaisuuksissa ja sitten tietysti ne kustannus, taloudellinen puoli siinä. Ja tämä arviointi perustuu tietysti erilaisiin lainsäädännöllisiin taustoihin. Tätä kokonaisuutta tietysti ohjaa se, että mikä on tällä hetkellä kuntien järjestämistehtävä. Nämä tehtävät siirtyy maakunnille, eli eihän se sieltä poistu se palvelujen järjestämisen velvollisuus, vaan se vaan siirtyy kunnilta maakunnille. Sitten tulee uutta lainsäädäntöä, valinnanvapaus, sote ja makulait. Ja meidän tehtävänä on sitten arvioida sitä, miten nämä maakunnat suoriutuu sote-palvelujen järjestämisestä. Ja sen sisällä sitä suoriutumiskykyä arvioidaan tällaisella paletilla, jossa on kaikkia sote-tehtäviä ensinnäkin suuri joukko. Ja sitten toisaalta sitä suoriutumista arvioidaan saatavuuden, laadun, asiakaslähtöisyyden, yhdenvertaisuuden, rahoituksen riittävyyden ja kustannusten kautta. Ja täällähän on oikeastaan yksi vaan suoraan taloudenpitoon, rahoituksen riittävyys ja kustannukset, jos otetaan sille suppeasti. Ja kaikki nämä on enemmän tai vähemmän niitä asioita, niitä hyvinvoinnin tuottamisen asioita, joista esimerkiksi edellinen puhuja Jussi Haukas tuossa mainitsi. Eli me arvioidaan sitä hyvinvoinnin muutosta jotenkin näiden tämän tapaisten asioiden kautta. Ja sitten katsotaan, että miten rahat riittää näiden asioiden aikaansaamiseen. Jokaiselle maakunnalle erikseen tämmöinen matriisi täytetään. Ja mulla on tässä nyt muutamia tuloksiakin, mutta mä en taida näihin kovin paljon mennä, kun aikaahan siihen menisi, mutta jätetään keskustelulle mieluummin. Mutta täällä on nyt näitä tämmöisiä esimerkiksi saatavuuskysymyksiä arvioitu. Vihreä on hyvä ja onko tuo keltainen on kohtalainen ja punainen vaatii sitten huomiota. Täällä on kaikki 18 maakuntaa ja näitä on näitä saatavuusindikaattoreita tähän kuvaan valittu 5. Näitä indikaattoreita meillä kyllä riittää. Ja yhdenvertaisuus. Huomattavaa muuten, että vammaispalvelujen saannista ei ole tietoa kaikista maakunnista, että tämä nyt ainakin täytyisi varmaan korjata tämä kohta. Ja sitten on perusterveydenhuollon osalta palvelujen käytöstä, tuottavuudesta. Ja tämä nyt on sitten varmaankin sitä taloutta, tämä. Kun tässä nyt ennustettu, meidän ekonomistit on ennustaneet taloudenpitoa tästä hetkestä vuoteen 2040 saakka. Ja tämä johtuu tämä viimeinen vuosi siitä, että Tilastokeskuksen väestöennusteet päättyy tuohon, mutta saattaa se olla, että seuraava sote-uudistus tehdään kanssa tuossa, että turha sitä kauemmaksi jo yrittääkään ennustaa. Mutta tästä käy hyvin ilmi, että sosiaalinen, taloudellinen, nämä on toisistaan riippuvaisia. Et tietysti jos me täällä
onnistutaan jotenkin näitä palvelurakenteita muuttamaan, niin se saattaakin tuo kulmakerroin kääntyä. 2029 on tossa, siinä kohdalla pitäisi olla 3 miljardia vähemmän kustannuksia kuin mitä tämä ennustaa, tämä malli. Ja se tarkoittaa vain ainoastaan sitä 10% tuottavuuden parantamista joka paikassa. Sillä siihen päästäisiin. Mutta miten se tehdään, niin se on toinen kysymys. Kiitos. Kiitoksia. Ja sitten vielä aplodit Pekalle ja sitten pyydän kaikki alustajat tähän eteen istumaan, olkaa hyvä. Ja tässä oli sellainen ennakkotehtävä, että jokaisen alustajan piti valmistaa kysymys jollekin toiselle alustajalle. Eli oliko jollakin valmiina kysymys, jonka haluaisi tässä esittää? Anna-Kaisa. Kiitoksia. Mä voisin Jussilta kysyä. Musta oli hirveän hyvä ja ilahduttaa tässä, kun puhutaan kestävyydestä, niin kyllähän kaikki lähtee sieltä, että miten me siellä varhaisesti puututaan, miten terveyttä edistetään, miten ne hyvinvointivaikutukset saadaan syntymään. Oli hirveän hyvä puheenvuoro. Kiitoksia siitä. En malta olla kysymättä, kun sä edustat SOSTEa. Miten sä näet järjestöjen roolin tässä tulevaisuudessa? Joo, kiitos. Hyvä kysymys. Ja olen kiitollinen, että joku kysyi sen, koska aika nopeasti hyppäsin tuon järjestöt yli tuossa omassa esityksessäni. Mutta tunnetustihan on niin, että järjestöt on Suomessa kautta historian ja varsinkin viimeisen 100 vuoden aikana niin olleet se perusta, jolle meidän hyvinvointivaltio, se palvelujärjestelmä on sitten rakentunut ja ihan lähtien sieltä niin kuin lasten ja nuorten palveluista ja sitten eri potilasryhmien avustajatuesta, niin järjestöt on viimeisen 100 vuoden aikana tarjonneet osaamista, tukea ja luoneet niitä palveluita, jotka sitten on myöhemmin ehkä otettu tämän julkisen palvelujärjestelmän osaksi. Ja oikeastaan mä näen, että jatkossakin kaikki tämä on edelleen tärkeää ja järjestöt ovat yksi sellainen operatiivisten investointien tekijä meidän hyvinvointiyhteiskunnassa jatkossakin. Ja siinä tietysti se yksi painopiste on juuri se ennaltaehkäisy, että se on monenkin järjestön toiminnassa niin ihan keskeisessä sijassa. Mutta toinen vielä mainitakseni näistä hyvinvoinnin tekijöistä on se osallisuus ja vertaisuus. Eli näiden kautta järjestöt on jatkossakin keskeisiä hyvinvoinnin ja hyvän elämän perustan rakentajia. Hyvä. Ja sitten Jussi, kysypä sinä seuraava kysymys. Kysymys sen Pekalta sitten ilmeisesti, kun tässä se Outi on pudonnut pois. Tsemppiä Outi. Sanotaan se näin tässä. Menee varmaan sinne videon kautta perille. No joo, siis Pekkahan tuossa tietysti on ison ja vaikean kysymyksen äärellä, mutta ehkä niinku siihen tuohon sun hienon piirustukseen, niin siinä se vaikein kohta varmasti tulee olemaan se vaikuttavuuden osoittaminen ja ne resurssit siihen vaikuttavuustutkimukseen, niin miten sen, kyllä me pystytään niin kuin suoritepohjaista tuottavuutta laskemaan jo tällä hetkellä aika hyvinkin ja ehkä jopa jotenkin sitä sitten niin kuin sen väestörakenteen mukaan vakioimaan, mutta minkälaiset resurssit ja mahdollisuudet meillä on tällä hetkellä sitten jatkossa tehdä tällaista vaikuttavuustutkimusta, joka on ihan keskeistä tämän tulevan järjestelmän ohjaamisessa? No niin, Pekka, sulla on mikrofoni ilmeisesti. Mulla on kuulostaa. Joo, hyvä. Onko täällä sellaisia, jotka tietää, miten meidän pitäisi tehdä se vaikuttavuusmittaus? Mä ymmärsin, Anna-Kaisa, sinunkin puheesta, että sä vähän peräänkuulutit tätä samaa asiaa ja kysyit myöskin, tai heitit palloa tutkijoille tänne. Se on erittäin hyvä kysymys ja aika vaikea. Mutta sitten täytyy muistaa, että me ei ihan niin kuin tavallaan mikrotasolla tätä yritetäkään kyllä ajatella, vaan enemmän siitä järjestäjän näkökulmasta, jolloin siinä, niin kuin, miten järjestäjän onnistuminen vaikkapa sote-palvelujen järjestämisessä tuottaa vaikuttavuutta, niin sen täytyy olla varmaan jotain hyvinvoinnin muutosta tai terveyden muutosta noin niin kuin laajemmassa mielessä. Tämmöinen vältettävissä oleva kuolleisuus voisi olla terveydenhuollossa joku hyvä, jos se osattaisi hyvin laskea, joko sen ansiosta, että on onnistuttu ennaltaehkäisemään, tai sen ansiosta, että on hoidettu hyvin, sitten kun on niitä tauteja jo tullutkin. Mutta sitten tämä kokonaan toinen kysymys, mitä tässä arvioinnissa nyt ensimmäistä kertaa tuo
tuodaan ikään kuin yhtä aikaa tämän koko paketin osalta esille, on se, että miten näitä arvioidaan sitten sosiaalipalvelujen puolella tai sen SO-liitteen puolella. Ja siihen on kyllä tutkijoille heitettävä nyt pallo, että mitä apua. Voisiko ajatella sitä vähän jotakin, mitä se Frank Martelakin pohti tätä ihmiselämän kokonaisuutta, niin, että sitä kai tässä voisi olla. Mutta Pekka, heitä vielä Anna-Kaisalle kysymys. Joo, kun puhuit tuossa siitä, tai sulla on kokemusta sellaisesta, että moni hallinnon alan organisaation johtamisesta, joka suuren kaupungin kokoinen organisaatio, niin nythän tässä tulee sote-järjestäjille vähän monta erilaista, tai nyt mä sanoin väärin, makujärjestäjille. Maakunnille tulee samanlainen tehtävä. Ne on sote-tehtävät plus 24 muuta tehtävää. Niin, ja sitten toinen on, että miten tämmöinen paketti hallitaan, miten sitä johdetaan. Ja tuossa mainitsit digitalisaation ja tiedot. Tiedolla johtaminen, onko se semmoinen keino vai miten tämmöinen pidetään kasassa? Et esittänytkään ihan pientä kysymystä. On, mutta jos ensin lähtee tämmöisen niin kuin ison kokonaisuuden johtamisesta, musta se on itse asiassa ollut yksi suomalaisen kuntaperusteisen mallin vahvuus. Että meillä on ollut hirveän monta eri hallinnonalaa niin kuin yhdessä ja on pystytty katsoa niin kuin kokonaisvaltaisesti. Mun oma kokemus tulee Tampereelta, jossa on elämänkaariajattelua sovellettu pitkän aikaa ja musta se on hirveän hyvä tapa. Toivottavasti nähdään näissä tulevissa maakunnissakin tällaista ajattelua. On ne sitten varsinaiset hallinnonalat, mitä tahansa, että katsotaan sitä ihmisen elämänvaihetta, mitä vaikka liittyy lasten ja nuorten elämänvaiheeseen tai mitä kaikkea liittyy ikäihmisen elämänvaiheeseen ja ei katsota sitä niin kuin sieltä hallinnonalalta käsin, vaan siitä vaikkapa sen yksittäisen perheen tarpeista ja mitä eri hallinnonalat voi tuoda. Että jos sen kääntää näin päin asiakkaasta katsottavaksi, niin tämä voi olla jopa vahvuus, että meillä on tämmöinen monialainen organisaatio, että se pitää koittaa näin nähdä. Ja samoin mä katson sitä semmoisen niin kuin järjestäjä mielessä, että sillä ainakin omasta kokemuksestakin on tottunut katsoa järjestäjän kannalta. Sitten se, että on erilaisia tuottajia, moninaista tuotantoa, niin toivon myöskin, että eri tuottajat sparraa toisiaan ja innostaa niin kuin yhteiseen kehittämiseen ja niin kuin pyrkii oppimaan toisiltaan, että se on semmoinen, mitä toivoisin kanssa näkeväni tässä tulevaisuudessa. Tässä ehkä, ja sitten vielä kysyit tästä tiedolla johtamisesta. Mä olen itse asiassa tähän työelämäprofessuurinkin puitteissa tehnyt tuossa talvella paljon haastatteluja liittyen tähän, että miten tiedolla johdetaan tätä niin kuin sotessa, ennen kaikkea siellä niin kuin maakuntien tasolla. Ja se kauhean kiinnostavaa. Tähän latautuu tosi paljon odotuksia niin kuin tiedolla johtamiseen. Kaikki puhuu, että se on semmoinen niin kuin mantra jotenkin tällä hetkellä, että uskotaan siihen. Mutta sitten se ymmärretään vielä aika monella eri tavalla. Mutta mahdollisuuksia tämä tuo, ja se on yksi kohta, jossa pitäisi ottaa iso harppaus tämän uudistuksen yhteydessä. Kiitoksia. Mitkä on ne asiat, joita halutaan johtaa? Ehkä se pitäisi lähteä määrittelemään uudella lailla ja nimenomaan, että ne linkittyy niihin tavoitteisiin. Nyt on sitten sali täynnä osaajia ja ammattilaisia. Haluaako joku esittää kysymyksen tänne paneeliin? Joo. Sieltä ja sitten joku, joo, sanon sitten toin. Moikka. Erika Turunen Suomen Icehearts ry:ltä, moikka. Ensimmäinen vastaus siihen vaikuttavuustutkimukseen ennaltaehkäisevälle työlle, niin meistä esimerkiksi on tehty sitä THL:n toimesta, mutta senkin rahoitus lakkautettiin. Eli sitten se, kun se tarve on niin suuri, mutta sitten siihen ei kuitenkaan panosteta, niin se on iso sääli. Me ollaan ratkaistu se itse sillä, että me ollaan tehty APSI, jolla me itse kerätään tietoa, jolla me pystytään sitten hyvin pienellä rahalla sitten niin osoittamaan jonkinnäköistä dataa siitä meidän toiminnan vaikuttavuudesta. Mutta mun kysymys oli Pekalle, kun sä esitit ne sosiaalimenojen arvion, ne kasvun. Oletteko te miettineet, tai varmaan olette miettineet, että miten ennaltaehkäisevän työhön panostaminen voisi laskea sitä käyrää? Onko tällaisia niin kuin vaihtoehtoisia käyriä tehty? Joo, on. Siis on monenlaisia, siihen on tulossa semmoisia apseja, semmoisia, joissa saa liukureilla muuttaa panostuksia vaikkapa nyt ennaltaehkäisevään työhön tai palvelujen integraatioon tai siihen tuottavuuteen. Et jos onnistutte parantamaan erikoissairaanhoidon tuottavuutta, niin sitten se käyrä kääntyy näin. Tai jos onnistutte ennaltaehkäisyssä, niin se kääntyy näin. Tai integraatiossa niin, ja niin edelleen. Et siihen on tulossa, mutta siinä on vaan sitten, että mistä me tiedetään se efekti. Että kaikki teknisesti mahdollista, mutta pitäisi olla joku uskottava tietopohja sitten myös, johon se kytketään se tekniikka.
Nyt on ihan pakko sanoa kiitokset tähän Icehearts-toiminnalle. Se on itse asiassa niitä harvoja hyvinvointi-investointeja, mikä tällä hetkellä kuntakentässä on oikein tunnistettu ja pystytty. Kun viittasin tuossa alussa vähän ehkä puolisarkastisestikin tähän, että miten on vaikea joskus perustella panostuksia joihinkin tällaisiin, minkä vaikutukset tulee näkyviin vasta niin kuin sen budjettivuoden jälkeen monen vuoden kehikolla, niin siitä on ollut osoitettavissa. Et sitä ehkä kannattaa benchmarkata myöskin, millä tavalla siitä on niin kuin pystytty osoittamaan näitä ja oppia jossain muissa palveluissa, että saataisiin enemmänkin tämmöisiä niin kuin hyvinvointi-investoinnin ajatuksia, mitä myöskin tässä Jussi nosti esiin. Joo, vaikuttavuutta kannattaa yrittää mitata, vaikkakin se on vaikeaa ja aina ei pystytä tosiaankaan täydellisesti osoittamaan, mutta sitä kohti kannattaa ehdottomasti aina pyrkiä. Pakko mainostaa vähän tuota omaa työnantajani, eli olen Sitrassa töissä ja siellä vaikuttavuusinvestoimisen porukoissa ja juuri tätä samaa pähkäillään. Ehkä olennainen asia on vielä se, että kukaan ei sitä vaikuttavuutta voi tehdä yksin ja kukaan ei myöskään ehkä pääse näissä asioissa yksin eteenpäin. Tämä kumppanuus, mikä nousi ja osallisuus monessa puheenvuorossa, niin liittyy kyllä hyvin voimakkaasti tähänkin. Sitten meillä on toinen yleisökysymys sieltä. Herra, ole hyvä. Komulaisen Pekka, Hämeenlinnan kaupunki ja Hämeenlinnan terveyspalvelut. Mä oon ekonomisti kanssa koulutukseltani ja 14 vuotta hengittänyt sote-toimialaa sisältä erilaisista näkökulmista kehitysvammapuolelta ja sitten yksityisen firman puolella ja 5 vuotta ja sitten viimeiset 6 vuotta täällä perusterveydenhuollon etulinjassa Hämeenlinnan terveyspalvelussa. Ensinnäkin kommentti tuohon Kaiman arviointikehikkoon, että mä luin sen esimerkiksi Hämeenlinnan raportin ja se oli ihan hyvä ja hauska nimikin sillä oli, mitä te sanoitte, että no se on niinku tämmöinen luonnostelma tai joku sen tyyppinen. Mutta siinä kiinnitin huomiota niinku kahteen ulottuvuuteen, joita ehkä kaipaisin. Toinen on tämä sote-uudistuksen aika, jota ehkä kannattaisi arvioida toimenpiteitä suhteessa aikaan, kun me tehdään tätä muutosta. Se on aina ehkä yksi arvioinnin ulottuvuus, onko se aika riittävä. Sitähän käydään keskustelua, sitä on liian vähän tai sitä on liikaa, niin kuin tässäkin on tänä aamuna käyty. Ja sitten toinen, mikä liittyy tähän raporttiin ja ehkä arvioitavaan kohtaan toiveena, mutta se myös liittyy ehkä kysymyksenä teille kaikille, ja johon ehkä toi aamupäivä olisi ollut parempi vastata, mutta kun en ehtinyt kysymään siinä. Siis kysymys on tämmöinen 1000 taalan kysymys, että nyt kun me rakennetaan maakuntaan sote-järjestelmää, niin mikä on se optimaalinen market mix, eli minkälainen rakennelma ja minkälaisilla toimia komponenteilla mitä meidän pitää niin kuin rakentaa tähän maakuntaan, jotta me saamme sellaisen sote-rakenteen, että se tuottaa optimaalisesti talouskasvua ja hyvinvointia. Ja, no niin. Ja tämä oli se myös, että mitä pitäisi ehkä arvioidakin sitten, ja joihin maakunnalla ei ole ehkä välttämättä omia eväitä, vaan siihen kaivataan enemmän voimavaroja. Siinä oli aika helppo ja tiivis kysymys. Kuka aloittaa? Jokainen saa sanoa yhden asian ainakin. Mitä laittaisi meidän maakuntaa? Mitä pitäisi ehdottomasti laittaa, että se toimisi optimaalisesti, tämä sote-härdelli täällä? Kiitos. Joo, no ehdottomasti järjestöjen toiminnan voimavaroista kannattaa pitää kiinni ja järjestöt kannattaa huomioida näissä palvelujärjestelmissä ja nimenomaan sieltä ennaltaehkäisevästä työstä lähtien aina sitten sinne tavallaan jo erityispalveluihinkin asti, koska järjestöthän sillä koko kirjalla sitten tuottaa palveluita, että jos maakuntastrategian rinnalle semmoinen vahva järjestöstrategia, niin ehdottomasti kannatan sitä. Vai sisään? Sisään. Tiiviin siis vastaus. Jotenkin osallisesti. Näin. Kiitos. Ja siitä Anna-Kaisa. Sarjassa on jälleen haastava kysymys, mutta kyllä mä lähtisin siitä, että meillä on aika erilaisia maakuntia Suomessa. Meillä rakentuu tämä malli varmaan aika erilailla erityyppisissä. Se, että isoissa kaupungeissa on varmaan toimijoita aika paljon enemmän, siellä mä näen rikkautena sen, että voidaan oppia. Toivon kanssa, että on järjestöjä, toivon, että on yrityksiä, toivon, että on julkista hallintoa ja että kaikki lähtee toimimaan niin kuin hyvässä yhteisymmärryksessä. Että kumppanuutta toivon sinne, ehkä tämä on se mun vastaus. Ja Pekka vielä. Joo, mulla on tässä, listä on jo hiljennetty, mikrofoni. Vielä on ääntä. Hyvä äänioikeus. Maakunnat on hyvin erilaisia, niin kuin Anna-Kaisa mainitsit. Ja esimerkiksi täällä Kanta-Hämeen maakunnassa tunnetusti on 3 suurta keskusta, tai 3 keskusta nyt ainakin, ja joissakin on vain 1. Ja sitten se
ja sitten sieltä väliltä ei tarvitse kolmea enempää olla. No ehkä se Uusimaa, en osaa sanoa. Mutta että ei ole yhtä ratkaisua niin kuin olemassa. Että kyllä siis täytyy se maakuntakohtaisesti se optimointi tehdä. Mutta sitten toinen asia on se, että ja nyt tulee hyvä mahdollisuus siihen, että jos järjestäjä ottaa vakavissaan sen, että tässä voi nyt ne kaikki sosiaali- ja terveydenhuoltopalvelut plus sitten ehkä vielä jotain muita, niin integroida tehokkaasti niitä. Kyllä mä luulen, että se on se iso ratkaisu. Se, että onko arvioitu, että mitä vaikutusta sotella tulee olemaan talouskasvuun, niin kyllä on arvioitu jopa maakunnittaista BKT-muutosta ja sitten koko valtakunnan tasolla, että mitä tämä tarkoittaa, mutta että ne on kyllä aika alustavia, enkä nyt tajua vielä antaa mitään lähteitä, mutta varmaan jossain vaiheessa niitä tulee julki sitten. Kiitoksia. Aika riensi taas niin vauhdilla. Ehkä olennainen asia tässä on se, että nimenomaan se maakuntien itsenäisyys ja itsemääräämisoikeus, annetaan tilaa, lähdetään määrittelemään niitä tavoitteita, mitä halutaan maakunnissa olla. Ja itse ainakin, kun tämä Kanta-Hämettä saa kanssa olla vähän niin kuin värkkäämässä eteenpäin, niin toivoisin, että meillä olisi nimenomaan jokaisella mahdollisuus sitten tehdä niitä omia valintoja ja sitä kautta edistää sitä omaa hyvinvointia. Kiitoksia yleisölle. Kertokaa niistä omista harrastuksista sinne naapureille ja miettikää, mikä asiat elämässä on tärkeitä. Sieltä se ratkaisut ehkä myös löytyvät. Kiitoksia.